Jatkosota syttyi kesäkuun 22. päivä vuonna 1941, kun Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon. Suomi aloitti sodan yhdessä Saksan kanssa. Saksan ja Suomen armeijan raja oli Oulun korkeudella. Saksa hallitsi tämän rajan pohjoispuolista Suomea. Suomen lentokoneiden tunnukset muuttuivat. Hakaristitunnus jäi, mutta Suomen koneet merkittiin lisäksi Saksan itärintaman tunnuksella. Keltaiset siivenpäät ja keltainen vyö rungon ympärillä. Kolme päivää Saksan hyökkäyksestä Neuvostoliittoon kesäkuun 25. päivänä, vain kolme päivää sodan aloittamisesta, venäläiset hyökkäsivät Suomeen. Monen sadan lentokoneen voimalla satamia, lentokenttiä, teollisuuslaitoksia ja rautatieliikennettä vastaan. Samana päivänä pitämässään täysistunnossa eduskunta totesi sotatilan vallitsevan Suomen ja Neuvostoliiton välillä. Sodan alkuvaiheessa ilmavoimien tehtävänä oli Syvärille ja Äänisjärvelle kohdistuneen hyökkäyksen tukeminen. Lisäksi suojattiin hyökkääviä joukkoja ja vaikeutettiin vihollisen toimintaa. Tehtävänä oli myös teollisuuden, satamien sekä kaupunkien suojaaminen niitä pommittavilta koneilta. Sodan loppuvaiheessa tärkeimmistä tehtävistä oli pommittajien suojaaminen tiedustelu. Lentotuella olikin merkittävä osuus Tali-Ihantalan suurtaistelun lopputulokseen. Venäläisten valtavaan ylivoimaan perustunut hyökkäyskiila pysäytettiin voimakkailla tykistökeskityksillä ja oikea-aikaisilla ratkaisukohtiin suunnatuilla pommihyökkäyksillä. Tali-Ihantala-taisteluihin osallistui Messerschmitt lentokoneellaan myös Mauno Fräntilä, kauhavalainen taistelulentäjä. Hän oli koko sodan ajan saavuttanut lukuisia ilmavoittoja. Tali-Ihantalassa hän suojasi pommikoneita. Hänen taistelulentäjä toveriensa ansiosta tämä ratkaiseva sodan loppuvaiheen taistelu voitettiin. Ja sen ansiosta Suomi säilytti itsenäisyyden. Jatkosodan aikana lentäjien koulutus jaettiin Kauhavan ilmastokoulun ja Vesivehmaan täydennyslaivuen kesken. Kauhavalla annettiin yleissotilaallinen koulutus ilmavoimien erikoisaineiden teoriakoulutus alkeislentokoulutus ja niin sanottu täydennyslentokoulutus. Täydennyslaivueessa Vesivehmaalla oppilaat saivat sotakone- ja taistelulentokoulutuksen.
Talvisodan kokemuksia hyödynnettiin koulutuksessa. Alkeiskoulukoneiden jälkeen keskityttiin käyttämään sotakoneita lähellä olevia koulutuskoneita, kuten Pyryä. Ilmavoimien reserviupseeri- ja aliupseeriohjaajakurssien koulutuksen tavoitteena oli valmis rintamalaivueen ohjaaja. Pyry-lentokoneen kehityksen taustalla oli hävittäjäkoneiden harppauksittain 1930-luvun aikana noussut suorituskyky, minkä seurauksena lentäjäkoulutus alkoi vaatia alkeiskoulukoneen lisäksi kehittyneempää harjoitushävittäjää. Pyry, jonka tunnus oli PY, oli ensimmäinen suomalaisvalmisteiden sarjatuotantoon päässyt yksitasokone. Koneen prototyyppi valmistui valtion lentokonetehtaalta maaliskuussa 1939 ja jo toukokuussa tyyppiä tilattiin 40 koneen sarja. Pyryn voimanlähteenä oli Fried Firebind 9-sylinterinen tähtimoottori teholtaan 420 hevosvoimaa, joka antoi koneelle vaakalennossa yli 300 kilometrin tunnissa huippunopeuden. Koneen taso oli puuta, sen verhous vaneria. Runko oli kromi teräsputkea verhoiltuna etuosaltaan metallilevyllä takaa vanerilla. Aseistuksena oli yksi kiinteä konekivääri. Koneen hinta oli 750 000 markkaa. Pyry-sarja valmistui heinäkuussa 1941 mennessä. Pyry suunniteltiin harjoitushävittäjäksi ja oli valmistuessaan yksi ajanmukaisempia harjoituskoneita. Se oli Kauhavalla välityyppi ennen siirtymistä sotakoneisiin. Kaiken kaikkiaan Pyry oli varsin onnistunut konstruktio ja tyyppiä on jopa väitetty lentokoneteollisuutemme kaikkien aikojen parhaaksi tuotteeksi. Nurmen sisaruksista partiolaiset Aino, Helmi ja Laila olivat talvisodan syttymisvuonna 1939 olleet kesäleirillä Oijärvellä.
Vanin sisar Vieno ei silloin 18-vuotiaana harrastanut partiota, kuten nuorimmat sisarensa. Kukaan ei olisi silloin uskonut, että vuosi 1939 olisi viimeinen rauhanvuosi 5 vuoteen. Vain 2 vuotta myöhemmin, vuonna 1941, Vieno Nurmi täytti 20 vuotta. Toiminta suuntautui partion sijasta sota-ajan järjestötoimintaan. Hän liittyi vuonna 1941 Lottasvärd-järjestöön, sen toimisto- ja viestijaostoon. Jo ennen talvisotaa oli kaikilla sellainen tunne, että isänmaata pitää puolustaa. Kaikilla nuorillakin oli, että ne kävi kaikkia tällaisia isänmaan puolustuskursseja. Ja niinhän minäkin sitten liityin Lottiin. Ja Kauhovan paikallisjaoston toimistoja viestijaston jäseniksi. Ja olisin halunnut hirveästi päästä rintamalotaksi. Mutta kun silloin oli sellainen määräys vielä, että piti olla vanhemmilta lupa, jos meni liian nuorena rintamalotaksi. Ja minä en sitä saanut sitten kotoa sitä lupaa. Mutta tehtiin kuitenkin, meillä oli hirvittävä halu nuorillakin tehdä, pelastaa tätä meidän isänmaata. Meillä oli semmoinen henki ihan, että täys onni on sen, ken maataan saa ees palvella hivenen verran. Lottasvärd-järjestön toiminta oli alkanut jo vuonna 1918. Se hankki varoja maanpuolustushenkisen suojeluskuntajärjestön toimintaan. Järjestettiin myyjäisiä, arpajaisia sekä yleisötilaisuuksia. Kun jatkosota syttyi vuonna 1941, jakautui toiminta, lääkintä, muonitus ja varus sekä keräysjaostoiksi sodan vaatimiin toimintamuotoihin. Lottejärjestö oli jo aiemmin eronnut suojeluskuntajärjestöstä omaksi itsenäiseksi järjestöksi, kun se vuonna 1941 jakautui paikallisjaostoiksi. Rauhanajan toiminnasta suurin oli ollut yleisömäärältään mittavan Kauhovan lentopäivien muonitustehtävät. Sodan sytyttyä toiminta muuttui. Tehtävät ja vastuut kasvoivat huomattavasti. Monet lotat palvelevat sotarintamalla muonitus- ja lääkintä- sekä viestintätehtävissä. Kotirintaman lotat valmistivat vaatteita sotilaille, osallistuivat ilmavalvontaan sekä huolehtivat karjalaisista evakoista. Näissä tehtävissä toimi myös Vieno Nurmi. Minäkin olin sitten tuossa siirtolaisten vastaanotossa. Otettiin siirtolaisia vastaan ja niitä majoitettiin sitten ympäri pitäjää ja kaikille hankittiin sitten elinmahdollisuudet täällä rintaman täällä Pakka-Suomessa. Vuonna 1943 Kauhavalle sijoitettiin noin 700 inkeriläistä pakolaista. Niiden huolto ja muonitus oli suuri urakka, kun ne oli sijoitettuina
useita viikkoja Kosolan kansakoululle, nuoreusseuran sekä työväentalon tiloihin. Leipien leipominen ja polttopuiden tekeminen kuuluvat myös Lottien työtempauksiin. Työmäärät kertovat omaa kieltään. Talvisodan aikana Lottien työpäiviä oli vielä 2200. Jatkosodan vuonna 1941 jo lähes 12 000. Ja vuotena 1943 jo lähes 15 000 työpäivää. Sota-aika koetteli kahta kauhavalla mainetta tuottanutta teollisuuden haaraa, puukko- ja kutomateollisuutta. Raaka-aineiden säännöstelystä johtuen puukkojen laatu oli sodan alusta lähtien laskenut. Valtiovalta halusi säilyttää puukon vientituotteena, jolla voitaisiin vaihtaa tuotteita ulkomailta. Tästä syystä kansanhuoltoministeriö halusi säilyttää puukkojen laadun korkeana ja puuttui vuoden 1943 alusta niiden valmistukseen. Kansanhuoltoministeriö asetti puukoille tietyt hinnat ja laatuvaatimukset sekä teki puukon valmistuksen luvanvaraiseksi. Nämä toimenpiteet johtivat perinteikkään kauhavalaisten pikkupajojen valmistamien puukkojen katoamiseen markkinoilta. Kansanhuoltoministeriön supistamistoimet laadun pitämisellä korkealla tasolla suosivat koneistuksen avulla suurempaan tuotantokapasiteettiin yltäviä tehtaita. Toinen ennen sotia hyvin menestynyt teollisuuden haara Kauhavalla oli kudontateollisuus. Sekin joutui raaka-aineiden säännöstelyn takia vaikeuksiin. Maamme kutomateollisuuden raaka-aineomavaraisuus oli ennen sotaa vain alle 10%. Varastot oli pian käytetty loppuun ja säännöstely alkoi syksyllä 1940. Siviilitarkoitusta palveleva tuotanto kiellettiin vuonna 1941. Ja siviiliväestön oli tyydyttävä tekokuituihin, paperista valmistettuihin ja lumpulla vaihdettaviin tuotteisiin. Kaikki teollisuuden tarvitsema raaka-aine, joilla oli jotain sotilaallista käyttöä, tarvittiin sotaponnistuksien tarpeisiin. Kun raaka-aineista oli kotirintamalla pulaa, otettiin kekseliäisyys avuksi. Kauhavan piirin nimismies kirjoittaa 1943 seuraavasti. Kudontateollisuus on kärsinyt raaka-aineen puutteesta, mutta kun keksittiin paperin käyttö kudonnaisten valmistuksessa, niin ovat monet liikkeet harjoittaneet toimintaansa paperikudonnaisilla ja hyvällä menestyksellä. Kauhavalle syntyi jopa uusia kutomoja, kun paperi osattiin ottaa puuvillan sijasta kutomojen käyttöön. Vistin mattokutomo, joka perustettiin 1942, ilmoitti alkuaikojen artikkeliksi paperista tehdyt matot ja ikkunaverhot.
Vuonna 1944 perustettu Aino Nevalan kutomo kudotti paperista käytävämattoja, seinävaatteita, ikkunaverhoja, lepotuolimattoja sekä isoja mattoja. Yritysala, johon sotavuodet vaikuttivat voimakkaasti, oli meijeritoiminta ja varsinkin maidon tuotanto. Kauhavan osuusmeijeri oli perustettu 1905. Ensimmäinen miljoonan maitokilon raja ylitettiin jo 1911. Vuonna 1937, 2 vuotta ennen talvisotaa, oli tuotanto jo 4 miljoonaa maitokiloa vuodessa. Sotaan oli otettu miehet, hevoset sekä kuorma-autot. Maidon kuljetusvälineet ja kuljettajat puuttuivat. Maitoa ei enää pystytty toimittamaan maitotiloilta meijeriin. Varsinaisten maidon tuottajien lehmien lukumäärä laski. 40-luvulla se hiipui 4 300 lehmästä 4 000. Vaikka sotavuodet koettelivat pahasti Kauhavan teollisuutta, oli yksi teollisuuden haara, joka kasvoi moninkertaiseksi, saha- ja sähköteollisuus. Ilman vesivoimaa tämä ei olisi ollut mahdollista, mutta Jylhänkoskissahan vettä riitti. Jylhän sähköosuuskunta tuotti sekä sahatavaraa että sähköä. Puutavaralla ja sähköllä oli yhä suurempi kysyntä. Puutavaraa vietiin ulkomaille ja sähköä kotimaahan. Sähkön kulutus Kauhavalla kasvoi sotavuosista huolimatta 10-vuotiskaudelta 1936-1945 lähes 3-kertaiseksi.